Ti viikko. Mut miksi vaan silmät auki? Eikö mä toi toisella oli se vissiin tykkää tosta auringosta. Sä laitit silmät kiinni. Syöks se oikein puuta? Eikö ne syö niitä, mitä hyönteisiä siellä on? Kärpäsiä sellaisia. Mutta missä mun oma sisivisko on? Se on sisällä. Tykkäätkö lehtistä? Ei, älä anna, ei se tykkää lehtistä. Mä oon kaikki hyönteissyöjiä. Katso, tuohon on, tuommoinen. Mikä se on? Vampiainen. Ei, kun se on kukkakärpäinen, rakas. Voitpa sinä hieno. Voitpa sinä hieno. Ja sit tossa oli toi lukki. Niin se ei oo Miratuuli, niin se ei oo hämähäkki, vaan se on lukki. Se kuuluu hämähäkkieläimiin. Mutta syökö se kärpäsiä? Lukki syö kuolleita kärpäsiä. No he! Mitä luulet, jos toi sisilisko näkis sen lukin, niin söisikö se sen? No ei, kun se on vielä iso se lukki. Joo.